No nyt on setit. Meikäläinen ei edes kattonut ton ravintolan nimeä. Täytyy tsiikaa se tosta. Mä tulin vaan syömään, täällä oli niin halpa puffa. Mutta stadissa, hinta oli 10,30 puffasta. Vähän pizzaa, erinäisiä, siellä on kebabia, lohkiksi. Sitä lihajuttu, olisi ollut kanankoipia sun muuta, mutta mä en ottanut niitä. Sitten vähän erinäistä salaattia. Eiköhän näillä pärjää. Meikäläinen ei 5 tuntia syödä mitään, niin pitää vähän kasvattaa pattiin. Jemmoi. Nyt kyllä on annettava palautetta tästä pizzasta. Pizza, joka on varmaan vittu seissu ihan helvetin pitkään. Tää juusto on ihan kuivunut tätä. Tänne pitäisi tulla tuonne. Mikä toi on? Jyrki Sukula. Sitten pitäisi tulla tähän ravintolaan oikeesti testaa tää ruoka. Jumalauta. Vituttaa kyllä, että tää hinta on olisin saanut kerran lonhua kunnon ruokaa. Sen sijaan, että mä tulin tähän syömään. En tuu toista. Ei oo kyllä epäilystäkään, että tulisin toista kertaa enää tällaiseen ravintolaan. Jumalauta, jos ruokaa on tarjolla, niin sit se pitää ihan oikeesti olla niinku lämmintä se ruoka, eikä mitään kylmä. Joo. Hyvää mainosta. Joo, nyt selvisi ravintolankin nimi, se oli Pasa's Restaurant. Tuossa Erikin katu 14. Voin sanoa, että ei kyllä ollut odotusten mukainen ruoka. Sellaista, mitä mä olisin halunnut. Nälkä kyllä lähti, sitä en kiellä. Mutta olen nyt parempaakin syönyt. Mutta joo, meikäläinen lähtee jatkaa tästä matkaa. Mä lähden tuonne Junikselle päin kävelee ja himppeä kohti. Ei muuta kuin see you later alligator, peace, yeah, boy, cheese and poof. Vielä tähän loppuun sen verran, että olisin voinut tietenkin toki käydä sen ruokapaikan päällisin puolin tsekkaamassa ennen kuin mä sinne astun syömään, mutta menin intuitiolla. Kelasin, että siellä on ihan ok. Intuitio nyt ei ehkä ollut 100-prosenttinen, koska oli pieni epäröinti siitä paikasta, kun sen näin ulkopuolelta ja sisään astuessani. Niin mietin hetken, että kannattaako. Mutta nälkä vei voiton ja menin. Kyllä nälkä lähti. Mutta ruokapaikkana päällisin puolin siisti, että siihen niinku siihen nähden ei ole mitään valitettavaa, mutta jos he parantaa ton niinku, että ruoat on lämpimiä, niinku pizzat esimerkiksi, ei pizzan kuulu, jos sä meit jonnekin pizzapaikkaan, että se Pizza Hutiinkaan me syömme pizzaa silleen niin, että se lätty on niinku ihan rutikuiva ja juustot ja kaikki on kuivuneet siihen päälle, että se ei ole niinku enää lämmintä edes se pizza. Et, joo. Pizza en syönyt loppuun. Mutta salaattini vedin ja mitä siinä nyt lohkiksia ja lihaa tuli otettua. Mutta ei se ruoka kyllä mitenkään kovin lämmintä ollut. Että, joo. Et jos olisin joku ruoka-arvostelija tai tällainen, niin paikka ei olisi saanut mitenkään hyviä pointseja. Eihän se paikka nyt tässäkään saa hyviä pointseja, kun mä teille kerron siitä. Että halpa, mutta mitä yleensä
näin rumasti sanottuna halvalla saa paskaa. Niin se vaan menee. Sen mä oon oppinut tässä, et sä Hugo Bossiikaan 10 eurolla saa. Tai mitään muutakaan. Joo. Mutta olen puhunut. Halusin vielä tän tähän täydentää. Ei muuta kuin nyt sanon teille uudestaan. See you later, alligator, BCA.cs.